Muikosken hiilidioksidin talteenottolaitos rakennettiin Kokkolan suurteollisuusalueelle vuonna 2005. Samalla teollisuusalueella sijaitsee kalsiumkloridia valmistavan Tetrakemikaalsin ja lannoitteita valmistavan Yaran tuotantolaitokset, joiden tuotannon sivuvirtana syntyy hiilidioksidia. Voikoski puhdistaa ja nesteyttää tämän hiilidioksidin ja myy sen asiakkailleen ympäri Suomea. Suurin osa valmistetusta hiilidioksidista päätyy elintarviketeollisuuteen ja kupliksi virvoitusjuomiin. Hiilidioksidi on Voikoskelle hinnaltaan erittäin kilpailtu tuote. Alentamalla tuotantokustannuksia pystytään parantamaan omaa kilpailukykyä. Hiilidioksidin valmistuksessa tärkeässä roolissa ovat kolme moottoria, jotka pyörittävät kaasua paineistavia kompressoreita. Moottorit pyörivät yötä päivää 355 päivää vuodessa. Nämä IE4 sähkömoottorit on tuotannon kannalta erittäin kriittisiä. Meillä on linjassa kolme kompressoria ja jokaisessa on tällainen kyseinen sähkömoottori. Jos yksi näistä hajoaa, menetetään 1/3 tuotannosta, joka euroksi muutettuna tarkoittaa noin 5000 euroa per vuorokausi. Varmistaakseen tuotantonsa jatkuvuuden ja tehostaakseen kilpailukykyään Voikoski uusi 2 hiilidioksidin talteenottolaitoksen moottoreista. Myös 3. moottori uusitaan lähitulevaisuudessa. Nyt vanhojen moottoreiden tilalla on Siemensin Simotic SD-moottorit, jotka vastaavat hyötysuhteeltaan IE4-standardia. Moottorit Voikoskelle myi Siemensin kokkolalainen myynti- ja huoltopartneri Jukkola Systems. Viimeisen 10 vuoden aikana niin moottoriteknologia on mennyt valtavilla harppauksilla eteenpäin. Myöskin EU-normit ovat tulleet mukaan, eli EU sanelee tietyt hyötysuhdeluokat moottoreille, IE2, IE3 ja nyt IE4, mitkä kyseiset moottorit tänne asennettiin. Sitä kautta tavallaan tulee se, että vanhan moottorin ei ole tavallaan kustannustehokasta enää sitä niin sanotusti korjaa. Takaisinmaksuajaksi näille moottoreille jäi 7-8 kuukautta. Ja alkuperäisessä arviossa takaisinmaksuaika oli 1,5 vuotta. Eli päästiin huomattavasti parempaan tulokseen, mitä alun perin osattiin edes arvata. Hiilidioksidilaitoksen kustannuksista noin 50% koostuu energiasta. Ja näiden uusien sähkömoottoreiden myötä säästetään noin 17 000 euroa vuodessa. 2 uusitun moottorin säästämä energia vastaa noin 22 omakotitalon vuotuista sähkönkulutusta ja 74 henkilöauton hiilidioksidipäästöjä. Prosessi oli ideaali tavallaan tähän testaukseen, erittäin muuttumaton. Eli käytännössä siellä on hyvin pienet säätövarat, mitkä liikkuvat niin sanotusti. Eli paineet, lämpötilat otettiin kumminkin huomioon. Sitten mittaukset tehtiin niin useampana eri päivinä ja pitempiä mittausjaksoja. Ja tästä saatiin sitten keskiarvo tavallaan sille vanhalle koneelle ja kuten myös sitten korvauksen jälkeen niin myös sille uudelle koneelle. Tämä 17 000 euroa voidaan, sillä on monia kohteita, joihin se voidaan sitten käyttää tulevaisuudessa, että joko voidaan jättää se ihan sinne katteeseen tuotetulle hiilidioksidille tai sitten käyttää sitä laitteiston huoltoon, mahdollisiin seuraaviin kehitysprojekteihin. IE4-moottoria päädyttiin nimenomaan tämän energiatehokkuuden takia. Että me totta kai halutaan alentaa meidän tuotantokustannuksia, mutta halutaan olla myös mukana talkoissa, eli pyritetään minimoimaan tätä energiankulutusta. Halutaan, niin kuin, että meidän tuotanto on ympäristöystävällistä ja kestävää. Mä näkisin näin, että Suomi ottaa nyt Suomen mittapuulla käytännössä sitä, että saataisiin tehtaan johto, saataisiin kaikki tekninen henkilökunta näkemään tämän potentiaalin mahdollisuuden, mikä täällä moottoripuolella ihan yksinkertaisessa tekniikassa niin sanotusti piilee. Ja se tuo meille sen mahdollisuuden, että miettikää omalle prosessille ne käytännössä, jos te pystytte tekemään 10-16% hyötysuhden loikan käytännössä, jolloin takataskuun jäisi merkittävän summa rahaa. Tämä tuosi suoraan Suomen kansantaloudelle käytännössä sen ruiskeen, mitä meidän hallituksemme tällä hetkellä yrittää niin sanotusti meille saada. Eli yritysten kannattavuudet paranisi suoraan, joka mahdollistaisi sitten sen, että pystyttäisiin investoimaan niin sanotusti yrityksen toimintaan tarkemmin ja saataisiin Suomen pyörät pyörimään.
Näkemyksellisellä yhteistyöllä Siemens, Jukkola Systems ja Voikoski saivat aikaan mittavan energiansäästön ja kasvattivat samalla suomalaisen teollisuuden kilpailukykyä. Tätä on Ingenuity for Life.